Terve kaikki katsojat ja tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tää on video, jonka mä oon halunnut tehdä jo ihan sairaan pitkä, mut jostain syystä ei oo vaan tullut tehtyä. Nyt mä teen älä naura haasteen, koska yksin nauraaminenhan on niinku ihan tylsää. Kaikista parasta on nauraa jonkun kanssa, niin kuka muu olisi paras tämmöiselle videolle vieraaksi kuin pikkuveli? Eli siis Aamos. Niin, eli Aamos. Mitä Aamos tällä videolla ei saa tehdä? Ei saa nauraa. Kyllä juuri näin, aivan oikein. Tehdäänkö silleen, että molemmilla on nyt alussa 25 pistettä. Ja sit mä aina miinustan siitä sen mukaan, kun me nauretaan. Ja lopussa lasketaan, että kuka voitti. Mä haluan muuten aloittaa yhdellä videolla, mikä mulla on puhelimessa. Mä aina, kun, jos mulle tulee TikTokissa vastaan joku TikTok, joka on mun mielestä ihan sikahauska. Naurattaako sua tää? Yes! I remember when I lost my mind. In so much space. Naurattiinko vaan oikeesti? Esitinkö sä vaan, että sua naurataan? Yeah, this is the situation. No, right. Minus yksi piste. Look at the way he is sitting. Yes, very distinguished. Oliks toi laama? Tuo laamat on jotenkin ihan sikaläppiä eläimiä. Meit lähti molemmilta nyt. Mr. Fish, you won't go to your family. Mistä kala? You will go on this job on the tazik, blad. Come on, Mr. Fish, it's a good place. No ei ollu mitään hauskaa, tossa oli vaan ällettävä. Ja kato, säikähtää toi kissa tota. Joo, kato. Kato sen silmiä, ihan tommosen tennispallon kokoiset. Meinas tulla nauru. Kauhea kiusaa koiraa tolleen. Au. Ei tommosilta nyt saa nauraa. Näissä älä naura videoissa on aina tommosia tilanteita, että jollekin sattuu jotain. No toi oli se läppä, mutta ei se varmaan sille sattunut toi hirveä. No nyt yritetään vaan oikeesti. Toi oli mun mielestä läppä. Mut lähti nyt piste. Toi suu, mitä se meni tuolla. Siis se koira veti tommonen. Se oli aika rage koira. Ei, se yrittää vetää ympäri tän tosta. Istuu vaan tossa niinku maailmanomistaja. RIP VR-lasit. Nyt lähti kyllä multa kaksi pistettä. Multa lähti yksi. Ja sut lähti yksi. Aa, nää on tämmösiä kissavideoita nyt. Kissavideot onkin parhaat. Mä repeen aina, jos tolleen toinen kattoo, et naurattaako, niin sit mä repeen. Kissat on niin söpöjää. Mä vihasin joskus kissoja, mut mä alkan nyt tykkää kissoista. Ja sit mä yritän nyt. Sult lähti kyllä nyt kaksi. Hyvä tää musiikki. Mut hymyillähän saa. Mä yritän aina silleen, että jos mua naurattaa joku, mä vaan hymyilee. Et mä en päästä sitä nauruksi. Mä katsoin sua ja sit kun mä katsoin takas tohon näyttöön, niin ne oli vieläkin siellä. Lähtiks molemmat kaksi? Mä nauran sun nauraa. Eli sult lähti yksi. Joo, sit lähtee aina sitten enemmänkään nauraa niinku ensin. Koska siinä on aina se vaikutus, kun toinen nauraa, niin sit toista rupee naurattaa. Oh, hakkaa itse tuhonen kissa. Ja sit silittää vielä päätä. Oo, oh, skeittikissa. Mitä? Toi nyt on jo liikenneturvan vaarauttamista. Mitä? Kauhee, hakkaa vaan tota tikkruu. Ei tolle voi olla nauramatta. Tää on niinku joku tämmönen TV-ohjelma intro. Salatut elämät. Kissa edition. Lähtiks mut taas kaksi? No lähtiks sulta jotain? Yksi. Mistä se tuli, jos tää on ulkoavaruudesta? Naurattaako? Naurattaako? Ei, nyt ei oo hetkeen naurattanut yhtään. Epic parkour. Nyt on eeppinen. Siis niin, se koittaa vetää ton.
Aamas naura, mä en naura, no mulla vaan tuli tommonen hymy. Tässä vaiheessa hyvät katsojat, mulla olisi teille pieni esitys esitettävänä. Rakkaat katsojat, jos ette ole vielä tykänneet tästä videosta ja tilanneet tätä kanavaa, niin nyt olisi oiva aika tehdä se. Kiitos! Oi, ei tos käy pahasti. Törmän. Siis se vaan heitti sen. Hei, hei! Hei! Gugu gaga be! Což pasá kospa? Kusiu. Siis muiden ihmisten naurut on muuten semmosia, että jos jollakin on erikoinen nauru, niin semmoset helposti alkaa naurattaa. Yksi idea. Joo. Nyt koitetaan olla nauramatta erilaisille hassuille nauruille. Eli tässä on hauskimmat ja tyhmimmät naurut ikinä. Tää on liian pitkä, vaihto nyt seuraavaan. No niin, Aamos on upees. Mitä katsoo sitä videota? Nyt lähti kyllä molemmilt kaksi. Nää on hauskoja nää ihmisten eri naurut. Se on ihan kun nauraa, niin rupee niinku sattuun tänne poskiin. Onks sulla? On. Joo. Kuvaajaakin naurattaa. Siksi kamera heiluu. Liekäisestä. Siis toi kuulosti ihan joltakin eläimeltä. Siis toi kuulostaa niinku joltakin... En mä tiedä miltä. Joltakin linnuilta. Kyllä meiltä lähti taas pisteitä. Oi ihana koira. Se oli ensin tommonen viaton ja sitten se... Oispa kiva olla kaupassa ja sitten vaan yhtäkkiä pitäis lentää tavaraa. Ei, toi kissa raivostuu niin mä tiedän, että toi niin raivostuu toi kissa. Tälleenkö pestään hevonen? Oho, mitä ihmettä toi tekee? No niin. Toikin oli vähän tommonen väkinäinen nauru, mutta tosta kyllä nyt lähti piste. Oh, this is good. This is really good. I've never done anything like this before. Calm down. Look, I'm just... not a cop. I'm not a cop. Go ahead. Tiedätkö, noin tapahtuu ihan sairaan usein, että sä peset jossain kauppakeskuksen vessassa niitä käsiä ja sitten kaikki vaan lentää ne vedet sieltä. Ja... Kauheeta riehumista kaupasta. Oi. Toi näytti vielä semmoset kalliilta kaupalta. Give me a canned coke? What situation are you guys in? I'm sorry, you can't record. Joo, kokista vähän ostaa. Mitä? Kolmella puhelimella kuvaa. Mitä hauskaa tossa oli? Ei mitään hauskaa. Toikin on totta. Tiedätkö, kun laturi on rikki. Sitten tekee tätä tota ääntä vaan, kun sä yrität saada sitä lataamaan. I don't give a shit if someone's graduated from Harvard. If it tastes good, eat it. Mulla teki niin läpän näköinen. Tuo ei oo naurattanut pitkään aikaa mikään. Mikä saamuksella nyt on, kun ei naurata, ei sitten yhtään mikään. Naura. Ei, tota on laskettu. Nyt sä nauroit. Tiedätkö, mä ajattelin näin, että jos Aamos nauraa vielä kerran, niin siinä vaiheessa on hyvä aika lopettaa tämä video. Ja nyt sä nauroit. Eli Aamos voitti tämän kilpailun, onneksi olkoon. Me nähdään taas ensi videossa, siihen asti näkemiin.